oikein hikistä päivää. Voi ettien että. Minulla jäi varmistus kettinkin kiinni. Siinä on trackeri ja siinä on pikku ongelma. Honda 50 ja se on jo aikaisemmin synkattu ja katsottu, se pelaa kyllä, mutta tässä siinä on 3 tonnia kuulemma ja sitten vähän tulee ongelma. Että vähän niin kuin sutistaa jotain. Siellä on uusi potkurikin ja joo, niin kuin näkyy, niin tää on sen kalaintoilijan vene. Jos ei noilatu kalaa, niin sitten kannattaa mennä kauppahalliin. Mä oon sitä mieltä. Me kyllä aamulla saatiin mato-ongellakin ahvenia ja mä sain yhden hauen ekalla heitolla. Sitten se irtos siitä ja kuva lähti sen suusta sellainen vauhdilla ja suoraan mun selkään voidaan näyttää lähikuva. Koukku jäi kiinni. Onneksi on itse pääkuvaaja on alan ammattilainen, niin koukku otettiin pois ja minä irvistelin. Kun se vakas koukkuhan ei tuu niin kuin vetämällä näin, vaan se tarvii painaa sieltä nahkasta läpi ja se koukku poikki, niin sitten sen saa. Että semmonen kalaretki oli. Minä pudotan sen nyt veteen, lähdetään ajaan. Mulla on tuo, niin kuin näkyy, Unique iso salkkulaukkureppu, siellä on kopteri, katsotaan otetaanko sekin peliin tähän. Mennään nyt kattoon, mikä sitä vaivaa. Mä pytyssä sitä huudattiin, niin kyllä se ainakin jenkaa otti ja toimi. Niin mennään nyt ajelemaan. Ja paikkahan on tuttu, Takon souta ja Hatanpää. Ja lähdetään tonne Viikinsaaren Pyynikin suuntaan sinne. Ja lähdetään päästelemään. Ähinä, tule sieltä nyt. Voi hyvänen aika. En saa irti vai? Sain, ai. Tällainen tää on aika helppoa. Ettei sähkövinssi huonoa. Kauko-ohjattu. Ja jotka laitatte näitä sähkövinssejä, niin katsokaa, että siellä on tommonen naru. Ei vaijeria. Se vaijeri on ihan kamala. Pistetään kuvaajat ja kamerat ja mahakin otetaan mukaan. Mä oon niin pullistunutkin, kun vaan herkuttelee. Ei oo muuten rintaliivejä, kattokaa, paita on ihan likainen. Pelastusliivit on tuossa, en nyt pue päälleni niitä. Sanokaa mitä sanotte. Ja niitä miksi se pitää aina mainita. No kun aina te muistatte mainita sitten. Honda käy siinä, tässä on nyt meillä pikku ongelma. Mä trimmaan koneen alas, niin kuunnelkaa. Kohta alkaa. Eikö alkanut vielä? Tuli. Koitetaan. Noin, tulee hälytys. Öljyn taso. Vähän vajaa öljyistään. Niin katsotaan, mä nyt luultavasti tiedän mikä häntä vaivaa. Se on vähän ehkä keulassa liikaa painoa ja toi kone ei me varmaan ole tarpeeksi syvällä. On Hondan kanssa tullut ennenkin näitä ongelmia veneissä, että se on vähän lyhyt toi kone. Niin keula rupee painuun kauheasti ja vesi lentää ja sitten se rupeaa lyömään tyhjää. Koneessa ei ole mitään vikaa, vaan nyt yhdistelmässä. Me ollaan nyt molemmat täällä takana, niin, ja kaikki kamat tarvis paino ylimääräinen tänne taakse, että toi keula pysyy ylhäällä. Niin katsotaan, lähdetään sajaan, niin se on nyt vähän trimmattu ylöspäin, ettei se kilju. Lyö nyt jo vähän tyhjää. Noin, otti pidon. Niin kohta kattokaa kuinka rupee keulasta vesi lentää. Sitä pitäisi saada trimmattua nyt ylöspäin.
Vielä sietää. Ollaan ihan rajoilla, ettei rupee lyömään tyhjää. Ja keulasta vesi lentää niin pirusti. Noin. Loppuko meitä akku? Ei, kyllä se jotain kuva. Siis kimpaalissa on toi kamera, niin tämmönen ongelma. Onneksi tää ei ole niin kuin sen pahempi. Tän pystyy korjaamaan. Pikkusen painoja muuttaa täällä veneessä. Konetta ei saa alemmas, se on aivan pohjassaan. Mutta tässä on yksi ratkaisu nyt. Siis tähän voisi laittaa periaatteessa hissin niin, että se pudottaa tuota konetta alaspäin. Ja niin meidän kimpaali on nyt ihan saatana sekaisin. Vai onko meidän kuvaajassa, onko se sekaisin? Ei, kun täällä on väärä moodi, ihan pieni hetki. Noin. Nyt se toimii. Tää on välillä tämmöistä sekoilua, kun nämä vehkeet on mitä ne on. Ja siellä oli nyt tuossa kimpaalissa sellainen moodi päällä, että se seuraa sitä, mistä on aloitettu. Ja kun sä meet kääntää sitä, niin se yrittää väkisin kääntyä tänne johonkin tonne. Olemme Viikinsaaressa, katsokaa. Menemme syömään kesäloman kunniaksi, siis ei mulla ole kesälomaa, mä satana ikinä ollutkaan varmaan, mutta mulla on jouluna loma, silloin jouluaaton ja uuden vuoden välissä 3 päivää. Niin tähän on semmonen yksi ratkaisu, eli rosteripotkuri. Se sietää vähän sitä sutimista ja se voisi olla vaikka vielä vähän jyrkempikin. Toi ottaa aika hyvin kierroksia. Niin trimmattavuus paranisi. Ja painoa taaksepäin, niin sitten setin saa toimiin. Tää on sen mallinen pohjaltaan aika suora, tosi taka loiva V-pohja, niin sen takia tää käyttäytyy näin. Katsotaan, otetaan vielä lisäkuvia. Katsotaan, että näette nyt siis mitä tarkoitan, niin koitetaan saada sillain kuvaa, että tosiaan näette mitä tapahtuu. Mä menen vielä tonne istuun tänne perälle, ihan tänne taakse. Kun otetaan vauhtia, niin sit se pelittää. Haluatteko nähdä, kun se rupeaa huutaan öljystä? Pistetään tonne ja annetaan vähän kierroksia, niin kohta alkaa näin piippaa. Hondassa on tämmönen systeemi, se rupeaa heti määrästään huutaa. Ei öljyn paineesta, vaan määrästä. Täällä syttyy valo. Joo. Jotain se huutaa. Voi olla, että huutaa jotain muutakin. Me vedetään nyt parkkia ja käydään syömässä, niin jatketaan sitten, kun masu on täynnä. Kattokaa. Siinä on. Näin siinä käy sitten, kun tässä iässä, kun käy ulkona syömässä, niin leuka vuotaa ja hampurilaisesta on kastikkeet rinnuksilla. Söin Viikinsaaren hampurilaisen burgerin. Se on siellä se mielestäni hyvä. Että on hyvä. Hän söi kalakeiton. Sekin on siellä hyvä. Itse en syö kalaa. Kalastan kyllä, en tällä veneellä. Täällä on noita kumikaloja on sitten niin, voin kertoa sitten, että niitä on paljon. Ja en ole totakaan pistänyt päälle. Täällä on viistokaikulua tai on vehkeet. No se ei näy siinä, se tulee tohon, niin voi katsella sillain niinku. Kyllä te tiedätte kuka näistä. Voidaan joskus oikeasti mennä tämmöisellä vehkeellä kattoon, kun täällä on tekniikkaa sitten enemmän kuin keskihintaisessa henkilöautossa, vaikka tää on vaan tänne vene. Niin. Joo, kyllä mä nyt siihen lopputulokseen tulin tämän veneen kanssa. Että kone pitäisi saada joko alemmas, toinen rosteripotkuri ja painoa taaksepäin. Ja ihan vaan sillä, että paino taakse kaikki, niin saa sen sutimisefektin pois tuolta. Rosteripotkuri siksi, että se kestää sitä sutimista, se ei taivu. Kun alumiinipotkuri, kun se lapa taipuu ja sitten kun siitä osa käy niin kuin vedestä pois, niin se lapa menee koko aika, taipuu ja vääntyy ja kääntyy, niin se rupeaa lyömään tyhjää ja pito häviää. Ja sitten kun
japsipoikien koneissa on näin pienet potkurit verrattuna Amerikan vehkeisiin. Niin toi ei siedä niin kuin pienintäkään tyhjää, siis häiriöä toi potkuri, tommonen pieni alumiinilapa. Se lyö tyhjää välittömästi. Se on nyt valitettava, mutta se vaan nyt tarvii olla tän kanssa ja tosiaan siirtää sitä painoa taaksepäin. Kaikki mahdollinen romu taakse. Ja käytin tuota droneekin tuolla taivaalla, mutta ei sitä nyt tullut. Mun tarvii harjoitella, mä en uskalla ton kanssa leikkiä. Tuo se on. Mä laskin sen tähän kannellekin, niin meni yksi lapakin kappaleiksi, kun se ei tottele mua. Sillä on oma tahto. Jos minä käsken ohjaimesta, että tossa ollaan ja laskeudutaan, niin ei. Hänen mielestään on joku varmaan liian kallellaan taikka vinossa tai jotain. En tiedä. Meillä on siinä yksi jetti juttu käyty sääteleen. Mä teen siitä jonkun pätkän, julkaisen senkin teille tässä. Ja sit mulla on, jos kiinnostaa, niin voisin tehdä. Mulla on siinä yksi tämmönen 50 Honda kanssa. Niin kaasari touhua. Jos siinä on jotain mielenkiintoista, niin tulee siitäkin juttu. Mutta sitten me ruvetaan askartelemaan tuossa yhden soutuveneen kanssa kohta, niin odotelkaa sitä. Voin kertoa, että on sitten heti mielenkiintoinen soutuvene. Ja tietäjät tietää, missä me ollaan, mä taisin kyllä sanoakin. Eli siellä Härmällä näkyy nyt tuolla ja tuo takana on Suomen Trikoo. Tampereella ei ole enää kuin pari piippua ja tuossa takana on Suomen Trikoon piippu. Siellä on nykyään loft-asuntoja ja kaikkea mitä lienee. Ja siitä tässä nyt oikealla puolella sitten on Ruusendaalin ranta ja Jalkasaari. Ja sitten siellä jatkona on kohta toi kesäteatteri. Ja siellä näkyy Lingendaalin piippu, se on siellä vielä pystyssä Hämeenpuiston päässä. No on joo, hatan päällä on toi yksi, mutta hyvin vähän on piippuja enää. Tammerkosken rannassa kaikki taitaa olla vielä se yksi pystyssä. Mutta vähän niitä on. Erittäin hieno keli. Pitkästä aikaa lämmintä. Näytti taivaalle. Toi. Pitäisikö mun sinne päin lähteä? Naama on musta kuulemma. Joo, murjaani. Tiedättekö te, hyvät ihmiset, mä viisastuin, kattelin yhtä ohjelmaa tossa, niin minkä takia meidän ihonväri on vaaleentunut niin paljon? Tiedättekö te siellä? Että ihan turha huudella siellä kenenkään ja mistään ihonväreistä yhtään mitään. Ihminen on lähtenyt vaeltaan pohjoiseen sieltä päivän tasaajan auringosta. Iho on ruvennut vaalentuun, koska tarvitsee ihon kautta enemmän auringosta D-vitamiinia. Ja tämä on fakta. Ja tämä ilmeisesti liittyy samaan asiaan, kun me ollaan paljon siellä auringossa, niin meidän iho rupeaa tummuun. Me rusketutaan, koska me ei tarvita sitä niin paljon. Kun aurinko paistaa, niin meidän iho säätelee sitä asiaa. Hyvin loogista. Että niin, kummallisia juttuja, mutta mielenkiintoisia. Hei, tää oli Immosen filosofianurkkaus ja ajattelutuokio tässä. Me ei ruveta kalastaa, me ajetaan vielä lenkki tonne rantsuun ja lyödään tää paatti kärryyn ja nautiskelkaa hienosta kesäpäivästä, missä sitten lienettekin. Niin mekin. Moi moi!